mä näen, että tiukasta ruokavaliosta voi itse asiassa olla enemmän haittaa kuin hyötyä. Et saattaa olla, että syömisestä tulee yhtäkkiä stressaavaa ja ahdistavaa ja ei huvitakaan lähteä vaikka kavereiden kanssa ulos, kun ei miettii sitä vaan, että voiko siellä noudattaa sitä omaa syömismalliaan. Ja saattaa olla, että tulee fyysisiä haittoja, että esimerkiksi energiansaanti voi jäädä liian vähäiseksi, mikä voi esimerkiksi väsyttää. Ja on mahdollista, että jos on hirveästi kieltoja ruokavaliossa, niin rupeakin himoamaan niitä kiellettyjä asioita. Saattaa tulla ahmimista, saattaa altistaa syömishäiriöille, jos on semmoiseen taipumusta. Et sen takia mä näen ihan hirveän tärkeänä, että olisi semmoinen kohtuullisuus siinä omassa syömisessä, semmoinen armollisuus itseään kohtaan.